Hei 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 hei. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Kuulostaako sinusta järkevältä, että jalkapallon takia on alettu sotimaan? Tiesitkö, että ämpäri on toiminut katalyyttinä yhteenkin sotaan? Niin uskomatonta kuin se onkin. Mutta käydäänpä tänään läpi tällaisia erikoisia, outoja ja turhia konflikteja ja sotia. Sotahan on tavallaan aina turhaa isoissa konflikteissa, kuten vaikka toisessa maailmansodassahan oli hirvittävän selvä tällainen hyvä-paha akseli, jolloin tavallaan niin kuin hyvyyden ja pahuuden kartoittaminen oli silleen helppoa. Mutta konfliktit ovat yleensä huomattavasti monimutkaisempia ja mikään yksittäinen asiahan niitä ei ratkaise. Eikä myöskään sytytä, vaan se on yleensä joku tällainen monen asian moninivelliike. Vähän niin kuin tällainen poliittisen maailman maastaveto. Eli siellä taustalla on yleensä aika paljon ensin tapahtunut ja sitten otetaan tällainen joku pieni asia, poimitaan se ja sitten sanotaan, että hahaa, tässäpä teille. Aloitetaan. Hop hop! Rakkauden kesänä vuonna 1969 Keski-Amerikka ajautui konfliktiin, kun El Salvadorin ja Hondurasin välillä oli jatkuvia kasvaneita jännitteitä. Tämän konfliktin taustalla oli erityisesti maanjako- ja maahanmuuttokriisi. El Salvador oli pieni ja väkirikas maa ja monet El Salvadorilaiset halusivatkin ja muuttivatkin Hondurasiin viljelemään maata. Tämä luonnollisesti, niin kuin historiassa on nähty, aiheutti närää paikallisissa ihmisissä. Hondurasin hallitus määräsikin maareformeja ja ihmisten pakkohäätöjä. Tuhansia salvadorilaisia karkotettiin maasta pois. Samaan aikaan oli kuitenkin käynnissä MM-jalkapallon karsintaottelut, johon nämä molemmat maat sitten osallistuivat. Ensimmäinen ottelu pelattiin 8. kesäkuuta Tegucigalpassa, Hondurasin pääkaupungissa. Honduras voitti tämän ottelun 1-0 ja tämän ottelun jälkeen puhkesi sitten levottomuuksia. Toinen peli pelattiin viikkoa myöhemmin San Salvadorissa. El Salvador voitti tuon matsin 3-0. Ja tunnelmahan tietysti tämän myötä hieman sitten taas kiristyi. Kolmas ja ratkaiseva ottelu pelattiin sitten Meksikossa 26. päivä kesäkuuta. El Salvador meni ja voitti ja siitä sitten jatkoi eteenpäin. Heti tämän kolmannen ottelun jälkeen El Salvador katkaisi diplomaattisuhteet Hondurasin kanssa. Vain muutama viikkoa myöhemmin, eli 14. heinäkuuta, alkoi sitten aseellinen konflikti. Tällöin El Salvadorilaiset ilmavoimat pommittivat hondurasilaisia kohteita. Tämä taisi muuten olla itse asiassa viimeinen konflikti, jossa käytettiin potkurikoneita ihan näin niin kuin sotatoimissa. Maavoimat etenivät rajan yli monesta suunnasta ja tähän oli Honduras aika huonosti varautunut. Tappelua kesti 4 päivää. Kansainvälinen paine kuitenkin kasvoi aika nopeasti siihen mittasuhteisiin, että Amerikan valtioiden järjestö OAS tuli väliin. Painosti maat aselepoon. 18. heinäkuuta tuli sitten voimaan aselepo. Arvioiden mukaan noin 2000 ihmistä menetti henkensä, joista suurin osa oli arvioiden mukaan siviilejä. Tämä on tässä konfliktissa se ehkä jopa surullisin fakta. Ja myös 100 000 ihmiset olivat joutuneet pakenemaan kodeistaan. Niin kuin alussa sanoin, tämähän ei ollut syy tämä jalkapallo siihen, vaan se toimi pelkkänä tällaisena sytykkeenä tälle konfliktille. Samaan aikaan myös molempien maiden media lietsoi kansallismielisyyttä ihmisten mieliin, joka ei tietenkään helpottanut tätä julkista tilannetta. Tämä tapaus muistetaan kuitenkin siitä, että maailman sivuun on otettu joku tavallinen arkipäiväinen asia ja se on aseistettu sitten tällaisen konfliktin käsikassaraksi. Tuot 325 käytiin 2 italialaisen kaupungin välillä ämpärisodaksi kutsuttu tappelukahakkasota. Ja nämä pohjois-italialaiset kaupungit olivat Bologna ja Modena. Tämän konfliktin taustalla oli pitkäaikainen poliittinen ja ideologinen vastakkainasettelu. Jälleen kerran, no se kyllä jännä se. Bologna edusti paavia tukevia guelfeja, kun Modena taas edusti keisaria kannattavia kibelliinejä. Kibellini. Kaupungit olivatkin ottaneet yhteen aikaisemmin jo useampaan otteeseen. Ilmapiiri olikin sitten kohtalaisen semmonen kireä ja jännittynyt ja
pienikin selkkaus voisi sitten johtaa konfliktiin. Tämä konflikti tai loukkaus tulikin hieman odottamattomasta suunnasta. Modernialaiset sotilaat tekivät siis ryöstöretken Bolognan alueelle. Ja paluumatkalla tältä ryöväysretkeltä he varastivat kaupungin kaivosta ämpärin. Tämä oli tietysti symbolinen teko, mutta bolonialaiset ottivat tämän suurena loukkauksena. Koska jos jotain, niin egoahan kyllä maailman konflikteissa riittää. Bologna vaati ämpärin palauttamista, mutta Modena sanoi, että kutti, emme sitä palauta. Tämän takia tilanne sitten eskaloitui kohtalaisen rivakasti. Bologna kokosikin 30 000 miestä armeijaansa. Tarkoituksena oli yksinkertaisesti kostaa ja suorittaa niin sanottu palautus tästä kunnianloukkauksesta, joka tämä ämpärin ryöväys oli aiheuttanut. Koska kyllähän se nyt aikuisen ihmisen sielua riipoo, kun ämpäri varastetaan. Suomalaisilla varmaan on niitä sen verran jonotettu kuitenkin. Modenalla oli joukkoja vain 7000, mutta he olivat paremmin varustautuneita. Ratkaiseva taistelu käytiin Zappolan kylän läheisyydessä. Modena voitti tämän taistelun, vaikka oli lukumäärällisesti tosiaan alakynnessä. Bolonialaiset sitten vetäytyivät takavasemmalle tappion viitta harteillaan. Modena säilyttikin tämän ämpärin ja se asetettiin kunniapaikalle tämän kaupungin keskustaan. Ämpäri ei koskaan palautettu ja siitä tulikin kaupunkilaisille voiton ja ylpeyden tämmöinen konkreettinen symboli. Tämä ämpäri on itse asiassa vieläkin nähtävissä Modenan kaupungintalon kellarin lasivitriinissä, eli jos kiinnostaa tällainen renessanssiaikainen puuämpäri, niin otappa lippu Modenaan. Sodassa kuoli satoja ihmisiä, eli kyseessä ei ollut tällainen pieni hassuttelutappelu, vaan ihan todellinen aseellinen konflikti. Taustalla vaikuttivat vuosikymmenien valtakamppailut ja ideologiset kiistat ja eroavaisuudet. Tämähän on hyvin huvittava tällainen ämpärisota ja että ämpäristä nyt sitten muka tapellaan, vaikkeihän se nyt siitä ollutkaan, mutta hauskuus on siitä kuitenkin kaukana siinä suhteessa, että ihmiset menettivät sen takia henkiään. Sehän on vissi, että aika plus tragedia on komiikkaa. Ja kun tarpeeksi kuluu aikaa, niin kaikesta voi heittää vähän läppää, mutta täytyy kuitenkin muistaa, että tämä oli ihan todellinen aseellinen konflikti. Vuonna 1784 käytiin Alankomaiden ja Itävallan keisarikunnan välillä sota, jota sanotaan kattilasodaksi tai kutsutaan. Kiista koski Scheldejokea, joka oli tärkeä vesiväylä Antwerpenin satamaan. Alankomaat oli 1600-luvulla tämän joen sulkenut, jotta he pystyivät estämään kilpailua omissa satamissaan, erityisesti Amsterdamissa. Tämän seurauksena Antwerpen menetti asemansa suurkauppakaupunkina. Itävallan hallitsija Joosef II halusikin avata tämän reitin uudelleen. Hän vaati, että tämä Scheldejoki olisi taas avoin kansainväliselle liikenteelle. Kun vaatimuksiin ei sitten vastattu, niin Itävaltahan päätti toimia. Marraskuussa 1784 Antwerpenistä lähetettiin pieni aseistettu laiva nimeltään Le Louis. Tämän aluksen tarkoituksena oli siis käytännön tasolla murtaa tämä Alankomaiden sulku. Tämä provokaatio oli siis tietoinen teko. Ja tähän tekoon hollantilaiset vastasivat erittäin rivakasti. He lähettivät itse 3 sota-alusta tätä yhtä alusta vastaan sitten tänne joelle. Tämä kohtaaminen ei kuitenkaan johtanut mihinkään laajempaan taisteluun. Ja vain yksi hollantilaisalus ampui varoituslaukauksen. Ammus ei osunut laivan runkoon tai miehistöön, vaan kannella olleeseen soppakattilaan. Tämän traagisen tähtäyksen seurauksena Le Louisin miehistä antautui välittömästi. Ja antautui vielä ilman vastarintaa, joten tämä tilanne ei sitten tästä sen enempää eskaloitunut. Tämä konflikti nimettiin kattilasodaksi siis tuon yhden ainoan osuman takia. Se jäikin sodan ainoaksi ammutuksi laukaukseksi. Kyseessä oli kuitenkin enemmänkin diplomaattinen kiista, niin se kuitenkin loppui sitten tähän tykinkuulan laukaisemiseen. Tämän seurauksena Alankomaa säilytti sitten asemansa ja sulku pysyi voimassa joella. Itävalta ei saanut tahtoa läpi ja tämä asia sitten neuvoteltiin puhtaaksi myöhemmin ja näihin neuvotteluihin osallistui sitten myös Ranska. Tämä on kohtalainen kuriositeetti tämä kattilasota. Se voi osoittaa, miten tämmöinen niin kuin suurvaltapolitiikka tai siihen aikaan suurvaltapolitiikka voi kiteytyä tämmöiseen yhteen ainoaan laukaukseen.
Aikana, jolloin vesiväylien hallinta oli erittäin tärkeää, niin tällaisia kiistoja ilmeisesti syntyi kohtalaisen usein. Tässä jälleen aika plus tragedia on komediaa. Olis muuten tosi jees, jos kattoisit mun muita videoita. Ne on hyviä videoita. Noniin hei, tilaa toi kanava kans. Joo, noniin. 1838–1839 käytiin Meksikon ja Ranskan välillä konflikti, jota kutsutaan leivonnaissodaksi. Tämä sota sai alkunsa ranskalaisen leipurin tekemästä valituksesta. Claude Remontel omisti Tacubayan esikaupunkialueella leipomon. Ja tämän leipomon oli ilmeisesti sitten meksikolaiset upseerit kännispäissään tuhonneet ja vieneet sitten mukanaan vielä leivoksiakin. Ne koirat. Remontel vaati tästä 60 000 pesoa korvauksia. Siihen aikaan yhden työläisen päiväansio oli noin 1 peso ja tämä leipomokin oli arvioitu noin 1000 peson arvoiseksi. Meksikon viranomaiset eivät luonnollisestikaan maksaneet tai vastanneet tähän kohtalaisen räikeään rahapyyntöön. Ranska oli vastaanottanut aiemmin valituksia jo Meksikossa asuvilta ranskalaisilta kauppiailta. Ne koskivat ranskalaisia kohtaan tehtyjä omaisuusvahinkoja ja yleisestikin oikeusturvan puutetta. Meksiko oli myös lainannut rahaa ja tämä lainojen maksu oli myös pahasti viivästynyt. Ranska päättikin sitten käyttää tilaisuuden hyväkseen. Kuningas Ludwig Philip määräsikin Meksikolle virallisen korvausvaatimuksen, jonka summa oli 600 000 pesoa. Kun Meksiko kieltäytyi maksamasta tätäkin summaa, Ranska päätti käyttää aseellista voimaa. Marraskuussa 1238 Ranskan laivasto saapui sitten Meksikon rannikolle. Ranskalaiset saartoivat Veracruzin kaupungin ja pommittivat San Juan de Ulúan linnoitusta. Selkeä satama vallattiin. Meksikon asevoimat olivat aika huonossa hapessa, sillä maa oli sisäisesti jakautunut ja taloudellisestikin aikamoisessa kriisissä. Yksi tunnetuista johtajista oli kenraali Antonio López de Santa Anna. Hän oli sodan alkaessa eläkkeellä, mutta päätti sitten tarjota palveluksia valtiolle ihan itse. Hän matkusti Veracruziin ja osallistui tämän kaupungin puolustamiseen. Veracruzin taisteluissa tämä kyseinen kenraali jäikin sitten tykinkuulan tielle. Ja tämä tykinkuulan rypälepommi sitten haavoitti hänen jalkaansa niin, että se jouduttiinkin poistamaan. Tämä haavoittuminen nosti hänet semmoiseen sankarilliseen asemaan ja nosti hänet takaisin poliittiseen keskusteluun. Ja sen myötä hänestä tulikin sitten myöhemmin Meksikon presidentti. Eli kannatti tarjota palveluksia ja taas tulee se klassinen sanonta, että vastaus on aina ei ennen kuin kysyy. Sota sitten päättyi maaliskuussa 1839. Rauhanneuvottelussa Britannia toimi sovittelijana ja Meksiko sitten suostui maksamaan korvauksia ja täten Ranska vetäytyi. Taistelut kestivät vain muutaman kuukauden, mutta jättivät kyllä jälkensä. Siviilejä kuoli, infrastruktuuria tuhoutui ja kansallinen tällainen tunto sai aikamoisen kolauksen. Jälleen kerran tämä leipurin tapaus oli vain tämmöinen sytyke suurvaltojen tämmöiselle politrikkailulle ja vallan halulle ja vallan näyttämiselle. Ja tämä leivonnaissota oli osa tällaista tietynlaista ilmiötä. Sillä 1800-luvulla suurvallat käyttivät tällaisia taloudellisia vaatimuksia sitten varjona tällaisiin sotilaallisiin väliintuloihin. Lokakuussa 1925 Bulgaria ja Kreikka ajautuivat aseelliseen konfliktiin, joka tunnetaan kulkukoirasotana tai Petrihin välikohtauksena. Näiden kahden maan välit olivat entisestään jo tulehtuneet Makedonian alueen omistussuhteen takia. Tapahtumat alkoivat Kreikan ja Bulgarian rajalla Petrihin lähellä. Yhden version mukaan kreikkalainen sotilas oli lähtenyt jahtaamaan karkuun päässyttä koiraansa. Hän sitten jahtaessaan tätä hurttaansa ajautuikin vahingossa Bulgarian rajojen puolelle, jolloin sitten bulgarialainen rajavartija otti ja ampui hänet kuoliaaksi. Tästä sitten alkoi kohtalaisen nopea tapahtumaketju. Kreikka vaati luonnollisesti anteeksi pyyntöä ja selvitystä tästä asiasta. Bulgaria lupasi selvittää asian ja ehdottikin puolueetonta selvitystä. Kreikka ei tyytynyt tähän ehdotukseen ja sitten se jo kehottikin ja sysäsi joukkonsa kohti Bulgarian rajaa. Pian kreikkalaiset sitten ylittivätkin rajan ja miehittivät tämän Petrihin kaupungin.
Paikalliset bulgarialaiset joukot vetäytyivät kaupungista ja tilanne oli uhkaavasti kehittymässä huonompaan suuntaan. Tässä vaiheessa Bulgarian hallitus vetosikin Kansainliittoon. Se pyysi siltä apua ja pyysi Kreikkaa vetäytymään mailtaan. Ja Kansainliitto reagoikin tähän aika nopeasti. Se kehotti osapuolia lopettamaan vihamielisyydet ja aloittamaan nämä kysytyt neuvottelut. Kreikka oli kohtalaisen painostuksen alla ja lopulta se sitten suostuikin vetäytymään Bulgariasta. Samalla se määrättiin maksamaan korvauksia. Sodassa kuoli arviolta noin 50–120 ihmistä. Suurin osa uhreista oli siviilejä ja rajajoukkojen sotilaita. Ja tämä konflikti kesti kokonaisuudessaan noin 10 päivää. Luojan kiitos, tämä konflikti ei ehtinyt laajentua täysimittaiseksi sodaksi. Kansainliitto sai tämän tilanteen hallintaan nopeammin kuin aikaisemmissa vastaavissa tilanteissa. Ja tätä tapausta pidettiinkin hyvänä esimerkkinä tämän järjestön toimintakyvystä. Kreikka maksoi lopulta 45 000 puntaa sitten korvauksia ja Bulgaria sai tästä diplomaattisen voiton. Kreikkahan oli toiminut aika impulsiivisesti ja sitten kyllä reagoikin tähän kansainväliseen paineeseen. Sota ei ollut millään lailla suunniteltu tai strateginen, vaan se oli reaktio tällaisesta väärin ymmärryksestä ja ylireaktiosta. Sanotaan nyt vielä tässä, että tuo versio, että tätä koiraa lähdettiin jahtaamaan, ei ole täysin varmistettu. Mutta tämän videon tekemisen takia oletetaan niin. Tässä on taas hyvä esimerkki siitä, että mitä pieniä palasia tarvitaankaan tämmöisen isomman alla kytevän konfliktin sytyttämiseksi. No niin, siinä oli 5 esimerkkiä täysin oudoista, hämmentävistä ja turhista sodista tai konflikteista tuolta historian lehdiltä. Yhdistävä tekijähän näissä on semmoinen, että tämä tämmöinen isompi taustalla oleva paine ja ruutitynnyrimäinen kuhina saadaan sitten sytytettyä ilmiliekkeihin ja räjäytettyä tämmöisillä pienillä tekosyyksikin luettavilla tapahtumilla. Ja ikävintähän näissä on se, että niin kuin suurimmassa osassa näistäkin, niin suurin häviäjä on yleensä siviiliväestö. Eli muistakaa, konfliktilla on aina seurauksensa ja se ei koskaan mene niin kuin on suunniteltu. Minä olen ollut nyt vielä lomalla, nyt palaan arkeen. Teidän muidenkin kanssa. Olen niin kuin te. Noniin hei!